kai sua pelota? No ei tietenkään. Hei, en mä oo tilannut. Kaveri tarjos paukku. Et kai sä nyt aio juoda sitä. No totta helvetissä mä jonkun ilmasiksi saan. Ties vaikka joutuisit maksaa sen takas luonnossa. Älä hulluja. No kato nyt vähän tätä porukkaa. No ei ne tämmöisistä vanhoista ukoista väliä. Hei, haluutsä lähteä joraan? Haluutsä turpaas? Sori, no. Hauskaa iltaa. Meidän malja. Sekko suus kiinni.